Punjabi Jaya Kopi Janavala Ba Girivarata Jaya Kopi Janavala Ba Girivarata Nanana Ranjana Ranjana Yashoda Nanana Ranjana Ranjana Yamuna Tera Vana Chari Yamuna Tera Vana Chari Jaya Radha Madhava Gopi Chana Vallabha Girivarata Yashoda Nandana Raja Jana Ranjana Vanachari Yamunatera Vanachari Radharaj Srimad Bhagavatam ki Pari Bhuyamano Makshi Kapir Iva Vana Gavacha
Upaina bhava svarupena svamahima vastamena sama ropitaham mama bhimanatva avikanadita manaha prithivi ekachara paribhavrama. Käännös. Eli Shabdadeva aloitti matkansa kaupunkien, kylien, kaivosten, maaseudun, laaksojen, puutarhojen, sotilasleirien, lehmien, aitousten, paimenten, kotien, matkemisten, maapaikojen, kukkuloiden, metsien ja erakkamaiden halki. Missä hän vain kulkikin, kaikki huonot elementit ympäröivät häntä, aivan kuten kärpäset ympäröivät metsästä saapuva elefantti. Rishabhadeva uhattiin valituisesti, häntä lyötiin, hänen päälle virtsettiin ja syljettiin. Toisinaan ihmiset heittivät kiviä, ulostetta ja pölyä hänen päälle. Ja joskus he laskivat pahan hajusta ilman suolistosta hänen edessään. Ihmiset nimittelevät häntä ilkeästi ja aiheuttavat hänelle paljon ongelmia. Mutta hän ei välittänyt tästä, sillä hän ymmärsi, että keha on tarkoitettu tuollaista loppua varten. Hän oli henkisellä tasolla ja henkisessä kunniassa hän ei välittänyt kaikista näistä aineellisista loukkauksista. Hän ymmärsi toisen sanan täydellisesti, että aine ja henki ovat erossa toisista, eikä hän ole ollut ruumisen perustua elämäkäsitys. Olematta kenellekään vihainen, hän kulki yksinön koukan maailman halki. Merkitys. Nalla tämä tästä kuulla sana. Dehas mitu nahi yara, samsara vanhama kaham taara. Kun ihminen oivalti täysin aineellisen kehon ja aineellisen maailman väliaikaisuuden, hän ei välitä kehon kivuista ja nautimista, kuten Shri Krishna Neva Bhagavad Gitassa 2.14. Matras parshasta pomti jaoshi toshi shukatuka daha agamapa nyoni tjannis tamus tipshasa bhaarata. Poikunkin poika, onnettomuuden väliaikainen ilmantuminen ja niiden katoaminen ajanomaan kuin talven ja kesän ilmantuminen ja katoaminen. Ne syntyvät aistin hämmennystä varatan jälkeläinen ja ihmisen täytyy oppia kestämään ne häirintymättä. Mitä Rishabhadeva tuli, on ne selitetty. Dam shariram mama Durvi Bhavajan. Hänellä ei ollut lainkaan aineellista kehoa, ja siksi hän sieti kaikki ne vaikeudet, joita yhteiskunnan huonot ainekset hänelle aiheuttavat. Niin muuten hän saattoi sieltä sen, että ihmiset heittivät hänen päälle ulostetta ja pölyä ja löivät häntä. Hänen kehänsä oli transmetallinen, eikä se lainkaan kärsinyt kivuista. Hän oli aina asettunut henkisen autoteen, joten Bhagavad-gitassa 12.61 sanotaan Ishvara sarvam bhutanam vidyasharanam tishati brahmyam sarvam bhutani yantrarudhani mayayam. Oi Arjuna, korkein herra on jokaisen sydämessä. Hän ohjaa kaikkien ikään kuin aineellisesta energiasta tehtyjen koneisiin asetettujen elävän olentojen vaellusta. Koska herra on jokaisen sydämessä, hän on myös sikojen ja koirien sydämessä. Mikäli siellä koirat elävät aineellisessa kehossa, törkyisissä paikassa, ei pidä luulla, että myös jumalautikymmen persoonallisuus paranmatma olemuspuolessa elesi törkyisissä paikassa. Vaikka maailman huoneet ainekset kohtelevat kautan Rishabhadeva, se ei vaikuttanut hänen lainkaan. Sen vuoksi säkeä sanotun Svamahima avasthaneena. Hän oli asettunut oman kunniansa. Hän ei milloinkaan tullut murheelliseksi sen vuoksi, että häntä luokatin edellä kuvelulla tavalla. Rishabhadeva aloitti matkansa kaupunkien kylien
kaivosten maaseudun, laaksojen puutarhojen sotilasleiden, lehmien, aitallisten paimenten kotien, matkamisten majapaikojen, kukkuloiden, metsien, erikomaiden halki. Missä hän on kulkikin, kaikki huonot elementit ympäröivät häntä. Aivan kuten kärpäiset ympäröivät metsästä saapuu elefantti. Ja shakaleilla uvetin alituksesta. Häntä lyötiin. Hänen päälleen virtsin ja syljetin. Toisinaan ihmiset heituivat kiveen ulos ja pölyivät hänen päälleen. Ja joskus he laskuivat. Pahan haista ilma sodistasta hänen edessään. Ihmiset nimittelivät häntä ilkeästi ja aiheuttivat hänelle paljon ongelmia. Mutta hän ei välittänyt tästä, sillä hän ymmärsi, että keha on tarkoitettu tuollaista loppua varten. Hän oli henkisellä tasolla ja henkisessä kunniassa hän ei välittänyt kaikista näistä aineellisista loukkauksista. Hän ymmärsi toisen sanan täydellisesti, että aineen henkilö erosisi toisesta, eikä hän ollut ruumisen perustua enemmän käsitystä. Olematta kenellekään vihainen, hän kulki yksilön koko maailman halki. Om Ajnanati Randasya Jnanandana Shravakaya Chakshur Unmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovinshtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Naramangam Tathati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Guru Vaishnavascha Shri Rupam Sagajatam Sagana Raghunatham Tamitam Sajivam Sarvetam Sarvadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sagana Shri Vishakam Vitamsha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namoshtute Tapta Kancha Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Pranamami Harite Pancha kalpa charuyascha kripa sindhu vairyascha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivastavi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Shri Govindai Ki Jai Shri Prabhupada Srimale Ki Jai Henkisellä tiellä on erilaisia koettelemuksia, jotka tulevat aina esille. Shri Shakyamuni hän opettaa äärimmäisen kiintymättömyyden. Lord Rishabhadev is teaching an extreme detachment from material world. Mm-hmm.
transcendental madman. Tämä, mitä hän on tehnyt, ei tarkoitettu meille matkimaksen. These activities is not meant for our meditation. Mutta tämä on tarkoitettu meille opetukseksi. But it was teaching to us. As a teaching. Tiksho Karunika Sufidas Mutelina Ajatta Shantroksan Tan Santas Pusna. Saatu tunto melkein ensimmäisessä, että hän on hyvin pitkämielinen, hyvin kärsivällinen. Ja Karunika, hän on myötämielinen, myötätuntoinen. Sufidas Mutelina, hän on jokaisen elämänolennon ystävä. Se on satun tuntomerkejä, hän ei te kerro tuolla, tämä on yhdessä syntyneet, alhaan syntyneet. Tämä on oikeastaan köyhä, tämä on minulle miellyttävä ja miellyttävä. Krishna on tuota Bhagavatti tässä, että minun pitää tulla hyvin kärsivälliseksi. Koska tämä on omia onnettomuusten tulevat ja menevät. Samalla kuin kesä vaihtui talven ja syksy vaihtui keväs. Valo vaihtui pimeän ja kylmä vaihtui lämpö. Light goes to dark, cold goes to warm. Tämä herra Vishapade on itse Krishna inkarnaatio. Hän on täysin transcendentaalinen yliaistinen. Kun tästä ihmisten keho, niin se on tehty viidestä aineista elementistä. This human body, this is made out of five elements. Tarkeista elementista ja kolmesta hienoikaisesta elementista. Five gross elements and three subtle elements. Karkeat elementit ovat maa, gross elements are vesi, earth, tuli, water, ilma ja eetteri. Air and ether. Ja hienojakaiset elementit ovat mieli, älykkyys ja ego. And the subtle elements are mind, intelligence and ego. Kun kaikki tämän yöpuolella tämä sielu, tämä henki. But all this all is soul, spirit. Joka kulkeilansa kuten ajanneuvossa. Which is Jantra Rudrami Maajana. Which is going in this body like in a vehicle. Krishna oikeasti sydämessä hän on sen kuljettajan ihan vieressä. Krishna is in the heart, he is just nearby. Vedetään tuot esimerkinne. The driver. Sielu yli sielu verrataan kahteen lintuun. Yksi lintu jatkuvasti vaihtaa puusta toisen, köynnästä toisen, kukkasta toisen, hedelmästä toisen. Aina vaihtaa paikansa. Lentä sinne tänne etsiessä onnellisuutta. Kun taas toinen lintu, hän on seuraa perässä. When this other body is just following with him. Vati Shantri Mahatas, Chabhaktan, Poga Maheshwara. Varma Tvita Chabhuk Tote, Sinkur Shantwara. Krishna sanoi kiitossa, että ylisjoulu, hän on näkeä ja hän sallii asioita tapahtumaan. Krishna says in the Gargita, the super soul, he is the seer. And he is the one who allows things to happen. Keeps blessing. Ihan siunaamassa. Niin. Tämä, niitä sielu, niin kauan kun hän ei kysy tältä ylisieltä, kuka sä oot? Mitä sä täällä teet? Niin hän vaatii ruumista toisen tilanteesta toisen. As long as this individual soul is not asking from the super soul, who are you, what are you doing? As long as he is going to travel from one body to another. Niin siihen asti niin meillä on nämä viisi aineellista elementtejä, kolme hienoaikaista aineellista elementtejä,
And with that we have these five gross and three subtle elements, so we are available at the realistic level. Mutta kun tämä sielu alkaa etsimään korkeinta, alkaa etsimään Jumala, Krishna, mikä on kaiken alkuperä, niin sitten hän alkaa henkistämään tämän koko olemassaolo. When the soul starts to seek for Krishna, then it starts to spiritualize this whole existence. Ja Krishnahan on jokaisen sydämessä. Tekä murahaisen sydämessä. In the heart of an ant. Mikrobien sydämessä. In the heart of a micro. Hän on ihmisten sydämessä, eläinten sydämessä, lintojen, kalvojen sydämessä. Myös ufoilla myös. In the fish, in the UFO also. Puolimuoten sydämessä. Demigods, sydämessä myös. Demons, stars. Paholaisten sydämessä. The demons. Mistä tämä sitten ylisielu on kiinnostunut? What is the interest of this world? What is his interest? Kun Krishna hän omistaa kaiken, kaikki kuuluu hänelle. Because Krishna already has everything, everything belongs to him. Kaikki nämä viisi elementtejä. All these five elements. Karkeat ja kolme hengenlaitosta, me kaikki kuuluu hänelle, koko tämä kosmos. The whole cosmos is belonging to him. Mitä hän tarvitsee? What is? Mitä hän haluaa? What he needs, what he wants. Mitä hän haluaa? Hari Bo, hän haluaa rakkauden. He wants love. Tämä on universaali valuutta, toimii aina. Universal currency, works always. Sen arvo ei putoa hinnoissa. Value doesn't diminish. Se koko ajan kasvaa. It's always increased. Paras sijoitus, mihin voi laittaa omat energiansa. The best sijoitus, investment, where you can put your money. Herra Chaitanya opetti meitä, miten meistä voi tulla parhaita investoja. Lord Chaitanya told us how we can be the best investors. Finada piso nichina, parora piso nichina, amalina manadina, kirtania sada rii. Eli ihmisen on opettava tulla rohankorsakin nörempi. Aina ajattelen niin, ei vaan joskus. More humble than every class. Ja puutakin kärsivällisempi. And more tolerant than every. Ja puu on, jossain se, että se on todella pitkämielinen, koska se kestää huono säätä, hyvä säätä, hyvä kohtelu, huono kohtelu. Ja vaikka sen sahatan, se silti palvelee polttopuina. It tolerates violent and good weather, any kind of bad dealings, even when it's sold, it still serves as a firewood. Sitten samassa säkeessä kaksi kohtaa on kaiken vaikeimmat. And there is two parts in the same verse which are the most difficult ones. Aina anta kunnioitusta muille. Always respect others. Ja se onnistuu silloin, kun me kääntämme oman katsensa ylisielu kohtaan. And that is possible when we turn our face towards super soul. Ja me aletaan ymmärtämään, että itse asiassa ylisielu on myös tämän elämän olemme sydämessä myös. Eli kaikki, jos on elämä, on kunnioituksen arvosta. So everything which is alive, which has life, is to be respected. Ja kaiken vaikein on, ei oteta kunnioitusta itsellesi. And the most difficult part olla vapaa vääristä minä tunteesta. Respect for ourselves, to be free from the false ego. Se on kaiken hieno jakoisin aineellisista elementeistä. This is the most subtle of all material elements. Ja yleensä itse ei havaita sitä. And usually ourselves we cannot see that. Mut muut auttavat näkemään. But others help us to see. Huomioitan
on myötätunnon rakkaudella näytämme, että me ollaan väärän ekon valossa. Ultimately, the spiritual master, by his compassion and love, he shows to us that we are under the influence of false ego. Siksi me olemme murheellisia. Therefore, we are miserable. Se on maailman viimeinen ansa. It is the last trap of Maya. Me luulen itseä suuriksi ja mahtavaksi. We think ourselves to be kehittyneeksi, valistuneeksi, oppineeksi, rikkaiksi, erikoiseksi, tai sitä vasta päätä, että me on kaikki köyhin, tai me on kaikin murhillisen, the most miserable, most miser, tai me on kaikki onnellisen, salainen äärimmäinen. Voimme tietysti tarkistaa, että meillä on itse, minä. But ultimately the background of that everything is my eye. Mutta elämästä ei pysty luopumaan. But we cannot give up that ego. Me pystyy aistikohteet näillä tähän aisteista, ne on ikuisesti kiinni toisistaan. We cannot separate the senses from the sense objects. They are internally together. Mm-hmm. Mä tässä maailmaa luodaan, meillä tuhoutuu. Mutta sitten taas kun tämä olemassaolo jatkuu yhteys aistikohteisiin ja siellä on yhteydessä ego. Sometimes this world is created, sometimes destroyed. Mm-hmm. And it's again created, then the senses and sense objects are remained together and the soul is remaining with the false ego. Mitä me voidaan tehdä? What can we do? Me voidaan vaihtaa sitä ego. We can change the ego. Me voidaan henkistä sen. We can spiritualize that. Gopi, Bhaktur, Kama, Rajo, Dasa, Dasa, Anudasa. Ha. Chaitanya opettaa, että me ollaan Krishna, that we are only Gopin, Krishna's Gopis, jotka ovat hänen parhaita palvelijoita, joilla heille on palvelijoita. Kunnioita me ollaan, jokaisen meille on olennon palvelijoita. Ultimately we are servants of every living entity. Koska ne on, jokainen on Krishnan pienempien osa. Because every one of them is a minute particle of Krishna. Mahmoni Vamsa, Shiva Loke, Shiva Buddhasana. Anaksa Sthani Piyani, Prakriti Sthani Kaashiki. Krishna sanoi, että nämä elävät onnet on minun pienempien osa sen. Krishna sanoi, että Krishna on minun pienempien osa sen. Ne kärsivät tässä maailmassa kuutenen aistin, johon mieli myös kuuluu. And the suffering in this world with the six senses, which included stomach. Mikä on sitten prosessi siihen, että me voidaan saavuttaa sellaisen henkisen tason, yläasteisen tason, edes astua sille polulle. What is the process to attain this transcendental spiritual platform? At least to take a step on this path. Niin se kaikki alkaa toivosta. Pitää olla ensin toive. There is everything begins from desire. Needs to have first of all a desire. Jos ei ole toivetta, ei tapahdu mitään. If you don't have the desire, nothing happens. Englannissa sanotaan, if there is a will, there is a way. If there is no will, there is no way. Seeing this problem. Ja se toive on pohjalta, että mä haluan tietää, onko minä henki vai onko minä aina. So the desire is that ultimately that I want to know, am I spirit or am I matter? Kuka tämä ei aineinen minä ole? Who is this non-material? Kuka mä on? Mitä mä täällä teen? Why am I here? Miksi täällä on onnellisuus, miksi täällä on kärsimys? Why there is happiness, why there is distress? Miksi mä en ole koko ajan onnellinen? Why am I not always happy? Ne on peruskysymyksiä. These are basic questions. Miksi on kuolema, miksi on syntymä, miksi on sairaus? Why there is birth, why there is disease? Miksi on vanhuus? Why there is old age? Herra Chaitanya antoi meille tämän tilanteen
istituzionale, sai che è solo così. Per esempio? Non lo c'era neanche a VCP in grande. Io scrivo pure che carcere in Roma, forse in Europa, e smane con la multa, e ecco la tecnologia. Sitte, vuole aina lausua Krishna pyhän nimen. Then we can always chant the holy names of Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mitä enemmän lausuu, sitä paremmin. The more you chant, the more it's better. Siinä on raja, kuinka paljon voidaan lausua Hare Krishna mantra. There is no limits of how much we can chant Hare Krishna mantra. Mutta se on myös todella tärkeä toinen aspekti, että tämä maha mantra pystyy lausumaan. There's another aspect which is very important also, that we can chant. Sadhu Sangha. There is Sadhu Sangha. Pyhmismäisten henkilön seura. Pyhmisten seura. An association with the saintly person. Koska ne muistuttavat meitä, miksi me lausutaan. Because they remind us why we are chanting Hare Krishna. Mikä on sen prajojana, mikä on sen päämäärä. Why is prajojana? What is the... Voimilta me halutaan kaiken parasta. Valuutta. Ultimate, me halutaan rakkautta. The best henkistä rakkautta. Love, spiritual love. Mutta se rakkauden ilmentymä on tämä bhakti. Antamuks Krishna rakastaa antamuksen valmiin. Devotional service to Krishna. Loving devotional service to Krishna. Mm. Sisi Gordon Kali ki. Ciao. Sulla propaganda ki. Ciao. Sisi Gordon Kali ki. Questo è il suo commento. Yes. Thank you very much for the lecture. Kiitos paljon luennosta. Sinä sanoit, että henkinen rakkaus on olemassa aineellista rakkautta. You asked, you said spiritual love, and I asked, is the material love. Mm-hmm. Yeah. Arjuna kysyi Krishnalta. Arjuna is asking. Arjuna uvacha atakena prayuktaya papa charati purusha anicca nati vanishtaya valati vaham yojita. Arjuna sama. Voi Krishna jälkeen, mikä pakon tai ihmisen toimimaan syyllisesti ja pahaluamatta, ikään kuin pakon sanelma. What is forcing a person to act sinfully, just like by force, pakon, by... Ja sitten Krishna vastaa hänelle. By force. Sitten olen maailman vaikkaan, kama esha, koda esha, raja gunnaa, samusin pahaa. Mahashano, mahapahma, vit enam, ihan enam. Me olemme ylipäätöisessä sanoa. O Arjuna, siihen on synnä itsenäinen hima, eikä syntyisen yhteydessä intohimaisuuden aineellisen laatu. O Arjuna, there is the only reason is, the reason is only lust, which is generated from a connection with the mode of passion. Ja joku myöhemmin muuttui vihaksi, tämän maailman kaikki eläviksi. Syntiseksi viholliseksi. Kaikki nieleväksi. Niin, sorry, kaikki nieleväksi. Which led them to hate, to dread this whole world, devouring sin. Ja merkityssä Shoshana vastaa sinun kysymyksen. I need a proper Shoshana is answering my question. Kun elävä olento joutui yhteyteen aineellisen luonnon kanssa, when a living entity comes into contact with the material nature. And ikuinen rakkautensa Krishnan
muuttuu intohimonsa vaikutuksesta himoksi. His eternal love for Krishna transforms by the influence of mortal passion into lust. Did you want to say that? Tähdentä meille uudestaan. Rakkaus Jumalan muuttuu siis himoksi. Love for God transforms into lust. Aivan kuten maidosta tuli jogurtia. Just like milk becomes yogurt. Kun siihen sekoitetaan apanta tamarindia. When it's mixed with sour tamarind. Kun hima ei tyydyty. When the lust is not fulfilled. Se muuttuu puolestaan vihaksi. It transfers into hate. Et jopa tämä viha tässä maailmassa, se on lähtöisin rakkaudesta. So even this hate in this world is coming from love, actually. Ja sitten me tässä meidän mielenkiintoisen kohtaan, jossa me voimme ymmärtää tämän aineessa olemassa olla. And then we come to a very interesting point where we can understand this material existence. Viha muuttuu harhaksi. Then anger comes to, transforms to illusion. Ja harha jättää elävän olevan aineellista olemassaolla. And this delusion continues the material existence of the living. Tässä mennään sinne ongelman ytimen. Then we come into this. Hima on siksi elävän olevan suurin vihollinen. The last is therefore the greatest enemy of the living entity. Siksi kohdin tai ki. Chai. Ja se saa hittää elävän olevan. And it makes the pure living entity jaama aineellisen maailman kahdeksi remain in the shackles of the material lust. Se on alunperäisen rakkauden näkö. So originally it is the source of love. Lust is originating from love. Mut kun ei tiedä mitä rakkaudesta, niin himokin näyttää rakkaudelta. But when you know nothing about love, then lust seems like love also. Ja jos ei tiedä mitä himosta, niin sit vihakin näyttää rakkaudelta. If you don't know anything about lust, then even anger looks like love. Tämä aineellinen maailma on sen likainen paikka. This material world is a filthy place. Kun me otetaan jopa kukka tuossa puutarhasta. Kun me ollaan egon vallassa. Me tulen, meidän aisti tuli kosketuksista aistikohteisiin. Me napataan se kukka. Sitten me heti luon, tämä on minulle. Mutta tämä henkinen rakkaus on ihan erilaista. Samat aistikohteet. Mutta on eri sydän. Ja tämä kukka ei ole minulle, vaan tämä on Krishnalle. Ja se on jo hänen. Mutta mä voin tarjota sen hänelle rakastavasti. Ja kiittää hänet. Me yritämme rakastaa toisiaan tässä maailmassa. Mutta kun ihmiset näkee, että tämä on se, mikä mä yritän rakastaa, tämä on Krishna. Se, mitä mä vihan taas maailmassa, on myös Krishna. Koska tämä on Krishna maailma. Ja kaikki elävät onnet on hänen lapsiaan. Jos meillä ei ole sellaista visioita, niin ei meillä ole rakkautta.
ne voidaan kuvitella, että meillä on jotain tunteita, mutta ne on lähinnä tätä kehoa ja mieltä suhteen. Ja se on harran johtoa, koska se on väliaikainen. Ja kuten me monesti nähdään, ihmiset sanoo, minä rakastan sinua. Mutta hetken päästä sanoo, en mä enää rakasta sinua. Mutta sitten tämä henkinen rakkaus, niin sillä ei ole loppua. Ja jos me rakastamme jotakuta, niin me ei myös toimimaan käytännöllisesti. Siksi tämä henkinen rakkaus, bhakti, niin se on antamuksen palveleminen. Niin se on transcendentaalinen. Ja se on käytännöllinen. Ja vaikka tuntuu, että ei mitään rakkautta. Mutta jos me omistamme tähän antamuksen palvelemisen, niin se rakkaus taas elvyy meidän sydämessä. Ja mahdoton tulee mahdolliseksi. Tai hima muuttuu takaisin rakkaudeksi. Vaikka näytäisi siltä, että miten jogurtista voi tulla takaisin maitoon. Se on aineellisesti mahdoton yhdistelmä. Krishna armosta. Vastaisiko tämä sinun kysymys? Hare Krishna. Kiitos paljon teille. Yes. I have also a question about the two birds. Yes. Usually when we see birds in a tree, both of them have to eat and have to look around for food. And can you explain more about this second bird in this story? Why he just sits and observes and accompanies this other bird? Why is it like this? Yeah, this is a question could be asked, is there a super soul in the spiritual world? Yeah. Is there a super soul? Yeah. What can you answer me? Is there a super soul in the spiritual world? Yes, yeah. Are you sure? Because super soul is everywhere. Yes, but in the spiritual world, super soul, not needed. This is answer to a question. Eli kysymys on, että mitä tämä ylisielu tekee? Että se sielu siellä vaan ajatella, niin se esimerkissä pieni lintu, niin se niin menee puusta toiseen, ruumista toiseen ja sitten nauti hedelmistä ja vastaavaa. Niin, mitä se ylisielu, mitä hän tekee? Niin kysymys on sitten vastakysymys siihen, joka myös vastaus, että onko ylisielu henkisessä maailmassa. Niin, ja vastaus on, että ei sitä tarvita siellä, koska mä varmaan vastaan nyt suomeksi. Koska living entity, elävät olennot henkisessä maailmassa, ne luonnollisesti ovat rakkaudessa Krishnan. Siksi Krishna on aina heidän sydämessä. Niin ne tarvitsee laita tätä valvontakamerasi. Kun Krishna on heidän sydämessä, aina heidän ajatuksissa. Tämä on Vaikuntha-maailma. Vai ja kunta. Ilman huolia. Mutta meillä on huoli on, kun meillä ei ole nykyään, jos ei ole nettiyhteyt, niin se on suurin huoli. Mutta se on hyvä esimerkki, jos meillä on jo yhteyttä Krishnan, niin meillä on
huolessa. Me on täysin menetetty, täysin joutunut harhaan. Siksi Krishna asuttaa jokaisen atomin ja jokaisen sydämen. Että on aina tällä läsnä. Ja vaikka tämä sielu sanoo, että mä en tykkää Jumalasta. Mä vihan Jumalan. Ja vihan kaikki näitä pyhimysmaisia ihmisiä. Ne on kaikki teeskentelijöitä. Niin se vielä kielee sitä, että Krishna omasta puolesta silti välittää omasta lapsesta. Me ollaan hänen pienin osasia. Niin siksi tämä ylisielu pohjimmiltaan kiinnostunut taas sitä rakkaudesta, niin sitä hän halusi syödä. Pohjimmiltaan jokainen sydän on niin kuin temppeli. Ja jos temppelissä Krishna on keskipisteenä, Jumala. Sitten kaikki on erittäin valoissa ja onnellista. Jos me rakastan jotakuta, niin me laitan hänet keskipisteeksi omassa elämässä. Ja pohjimmilta me tarjotaan hänelle ihan kaiken. Siksi ylisieluhan syö, juo ja nautii, kuten elävä olentokin, mutta paljon enemmän. Krishna on kaiken uhritoimitukseen korkein nauttija. Ja jokainen meistä tekee joku uhritoimitus. Nyt on uhritoimitus, me laitan oma energia tähän kuuntelemiseen. Se on uhritoimitus. Tämä yritän kuunnella. Sitten toinen henkilö hän yrittää niin kuin puhua. Se, mitä hän kuuli ja on lukenut. Ja se kaikki me tehdään iloitakseen Krishna ja hänen bhaktoja, henkisiä mestareita. Ja näin me voidaan iloituttaa Krishna, joka on ylisielu. Poimitaan. Me halutaan syödä. Me halutaan tarjota Krishnalle syötä. Äiti Yashoda, hän on huolissa ei itsestä, vaan että mitä Krishna syö tänään. Hän on nälkäinen. Sitten kun elävä olento on takaisin puhtaan rakkauden tasolla, niin hän haluaa palvella hyvin intensiivisesti ja jatkuvasti aina Krishna, joka on ylisielu. Ja että me erityisesti, että nyt mä teen tämän ylisielulle. Siksi on ylisielun ulkoinen manifestaatio. Super soul,
Ja hän on guru, hän on henkinen mestari. Niin hän on Krishnan edustaja. Hän oli kaiken tietävä. Eikä hän oli kaikkialla vallitseva. Mutta hän on edustaja Krishnaa siinä määrin, mitä tarvii. Ja kaiken tärkein tehtävä tässä olemassaolosta vapautua aina kahlista ja omistautua rakastan palvelemisen. Krishnan antamuksen palvelemisen. Shishigorani tai ki. Prabhupada ki. Kiitos paljon teille kärsivällisyydestä. Gopal Krishna Ananta koti vaishnavrinda ki. Jaa.